Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on ollut hyvin mielenkiintoinen aika, koska nyt näyttää siltä, että sekä osa, melkoinen osa kansasta, että myöskin toimittajista alkaa nyt tajuta, että tässä on jotain pielessä tässä koko hallitus vastaan AY-liike väittelyssä ja näissä lakoissa. Eli näiden lakkojen oikeutusta on ruvettu nyt kyseenalaistamaan hyvin monissa eri piireissä. Kysymys on siitä, että jos Suomessa on eduskunta, niin eduskunnallahan on oikeus parlamentaarisesti säätää lakeja. Ja sen sijaan ammattiyhdistysliikkeellä ei ole. Se ei ole eduskunta, eikä ammattiyhdistysliike pitäisi voida vaikuttaa suoranaisesti lakien säätämiseen, koska sitä tekevät sitten virallisesti vaaleilla valitut kansan edustajat hallituksen esitysten pohjalta. Ja kansanedustajat voi tehdä omia ehdotuksiaan ja esityksiä. Nyt tämä tilanne alkaa, sanotaanko, hahmottua aika monelle ihmiselle, ja että se ei olekaan niin kuin miltä se aluksi yritettiin saada näyttämään. Mä luen teille nyt Ilta-Sanomien pääkirjoituksen, joka on aika paljon puhuva. Ja jos katsoitte, tässä on ollut näitä muutamia ohjelmia, niin jopa se toimittaja, joka siinä oli, alkoi jo vähän ihmetellä, että mitä tämä oikein on. Jos kerran hallitus ja voi tehdä esityksiä, eduskunta säätää lakeja, ja ammattiyhdistysliikellä ei ole tätä oikeutta annettu, eikä se sille kuulu, niin miten ihmeessä se lakkoilee sitä, että eduskunta mahdollisesti tekee lakeja. Eihän siinä ole mitään järkeä. Mutta joka sille kuuluu, se lakien lainsäädäntövalta. No sitten mennään nyt tähän Ilta-Sanomien pääkirjoitukseen. Luen sen teille, koska tämä on minusta hyvinkin tärkeä ja siinä on selkeä, sanotaanko, esitys näistä ongelmista, missä me nyt ollaan. Ilta-Sanomien pääkirjoitus. Riikka Purraa pidettiin hallituksen heikkona lenkkinä. Nyt paljastuu poliittisten lakkojen todellinen ydin ja se ei mairittele AY-liikettä. Työmarkkinoilla teatteri vaihtui tosi TV:ksi, se käy Suomelle kalliiksi. Työmarkkinaneuvotteluja on kuvattu usein termillä tupoteatteri. Laajoja tulopoliittisia sopimuksia väännettiin ja hiottiin kuukausitolkulla. TV-lamppujen loisteessa rypyt otsalla. Teatteriin tarvittiin betonoimaan neuvottelujen ja erityisesti neuvottelijoiden tarpeellisuus. Hallituksen ja AY-liikkeen meneillään olevan yhteenotto muistuttaa enemmänkin tosi TV:tä, jossa katsotaan, kenen kantti kestää pisimpään. Pääministeri Petteri Orpo, kokoomus, oikeistohallitus runnoo läpi työmarkkinoita uudistavia lakihankkeitaan hallitusohjelmansa mukaisesti. Neuvotteluprosessista syrjäytetty AY-liike haluaa estää ne tai päästä mukaan muokkaamaan niiden sisältöä. Hallituksen esitys rajoittaa poliittisten työtaisteluiden enimmäiskeston enintään 24 tuntiin, ja muiden työtaistelutoimenpiteiden enimmäiskeston enintään 2 viikoksi. AY-liike iskee ensi viikolla vientiteollisuuteen, Suomen talouden selkärankaan. Ajatuksena on saada teollisuusyritysten omistajat painostamaan hallitus neuvottelupöytään AY-liikkeen kanssa. Joskus se on onnistunutkin, mutta tilanne on toinen.
Työnantajille poliittisten lakkojen rajoittaminen on tärkeä asia. Tappioita ollaan valmiit sietämään. Ellei viime hetkessä ihmettä tapahdu, tavaraliikenne ja satamat pysähtyvät 2 viikoksi ensi maanantaina. Sovintoihmettä ei kukaan enää odota, vaikka Orpo kutsuikin perjantaiksi AY-liikkeen johtajat kesärantaan. Näyttää vahvasti siltä, että 2 viikkoa lakkoillaan ja sitten lakkoillaan uudestaan, niin pitkään, kunnes poliittisia lakkoja rajaava laki on hyväksytty eduskunnassa, ehkä kesäkuussa. Sitten lomaillaan ja syksyllä aloitetaan lakkoilu palkkaneuvotteluiden vauhdittamiseksi. Moni suomalainen on ehkä hiljaa tukenut AY-liikkeen poliittista lakkoilua vapaan mielipiteen ilmaisun nimissä. Mutta nyt usko on koetuksella. Lakkoilu alkaa näyttää yhä enemmän puhtaalta valtapolitiikalta, jossa AY-liike käy taistelua omasta asemastaan yhteiskunnassa. Se, minkä takia poliittisia lakkoja ollaan rajoittamassa, tulee entistä selvemmin esille. 2 viikon lakkopommillaan AY-liike vaikeuttaa yritysten toimintaa tavalla, jolle ei välttämättä kohta enää löydy ymmärrystä omasta jäsenistöstäänkään. Samaan aikaan poliittisten lakkojen kieltämistä vaativa kansalaisaloite on etenemässä eduskunnan käsittelyyn. Aloite oli torstai-aamuna kerännyt kansalaisaloite verkkopalvelussa noin 42 000 kannatusilmoitusta. Ja se rajahan on se 50 000, eli kohta se on kasassa. Kyse voi olla taktisesta virhearvioinnista palkansaajien SAK:ssa ja sen vahvassa jäsenliitossa Teollisuusliitossa. AY-liikkeessä ehkä arvioitiin, että valtiovarainministeri Riikka Purran johtama perussuomalaiset on hallituksen ja sen työmarkkinoiden uudistavan ohjelman heikko lenkki. Perussuomalaisten duunareiden oletettiin äänestävän jaloillaan. Se pudottaisi puolueen kannatusta, joka olisi saanut hallituksen peruuttelemaan päätöksistään. Näin ei ole toistaiseksi käynyt. Riidan yhä kärjistyessä AY-liike on häviämässä mielikuvataistelun. Vaakakupissa ovat duunarien oikeudet poliittisiin lakkoihin ja Suomen talouden hyvinvointi, työpaikat, investoinnit ja vientitulot. Panokset ovat isot, todella isot. Tässä meillä kaikilla on mietittävää. Tämä on aika vakava kysymys ja nyt se näyttää siltä, että ei oikeastaan hallituksella ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin viedä se hallitusohjelmansa lävitse. Jos hallitus antaa periksi tässä tilanteessa, niin ei silloin mikään hallitus koskaan voi tehdä yhtään uudistusta eikä yhtään asiaa, jota ammattiyhdistysliike ei hyväksy. Silloin ammattiyhdistysliikkeestä tulee tämmöinen ei ainoastaan ulkoparlamentaarinen, vaan ikään kuin sisään rakennettu tämmöinen vaikuttaja, joka voi päättää, minkälaisia lakeja Suomessa eduskunta saa säätää. Tämä on todella aivan ainutlaatuista ja poikkeuksellista. Sen takia monissa maissa nämä poliittiset lakot on kielletty. No, me näemme nyt sitten, miten tämä tilanne kehittyy, mutta ei tästä tosiaan AY-liikekään voi sanoa saavansa kovin sulkaa hattuun. Tässä on se mahdollisuus, että jossain vaiheessa ihmiset todella kyllästyvät koko tämän AY-liikkeen temppuiluun ja sanovat, että hoidetaan nyt eduskunnassa eduskunnan hommat ja lainsäädännöt ja AY-liike voi keskittyä näihin työehtoista
sopimiseen. Ja tämä on nyt sikälikin tosiaan, kun tuossa keskustelussa taaskin tuli esille, että kun tehdään näitä muutoksia, niin koko ajan tarkastellaan myöskin niitä vaikutuksia, että ne eivät kasaannu vaan joillekin ihmisille. Ja nämä asiat, mitä nyt on tehty tai ollaan tekemässä, niin niihin on olemassa selkeät perusteet ja laskelmat, esimerkiksi mitä vaikutusta niillä on työpaikkoihin ja työllisyyteen. Ja nämä asiat ovat meille hyvin tärkeitä. Nyt Suomi on hyvin jo tavallaan lamassa ja nyt ei tarvita kyllä enää tätä tilanteen huonontamista. Ja näin tuntuu tuo Ilta-Sanomien pääkirjoituksessakin todettava. Kiitos teille ja jatketaan näiden sinänsä mielenkiintoisten asioiden edessä. Näyttää siltä, että tuo Riikka Purra on aikamoinen. Siinä on purtavaa koko ammattiyhdistysliikkeellä. Mä uskon, että ei kukaan ole kuvitellut heistä, että Riikka Purra voisi olla näin, sanotaanko, suora, selkäinen ihminen, että hän ei lähtenyt matelemaan näiden ammattiyhdistyspainostuksen alla. Ja kun hän on valtiovarainministeri, niin suomalaiset kyllä arvostavat sitä, että valtiovarainministeriö ja valtiovarainministeri pyrkii tekemään ja markkinoimaan ratkaisuja, jotka ovat Suomen talouden kannalta hyviä ratkaisuja. Kiitos teille. Tilatkaa kanava, peukuttaa saa ja kommentoikaa. Kaikkea hyvää. Hei hei.